Merimieseläkelakiin sisältyy omat erityiset eläkkeen karttumisprosentit. Miten ne eroavat yleisistä eläkkeen karttumisprosenteista? Merimieseläkelain mukaiset erityiset karttumisprosentit ovat hieman paremmat kuin yleiset karttumisprosentit. Eläkettä alkaa karttua 18 vuoden iän täyttämistä seuraavan kuukauden alusta ja eläkettä karttuu aina kunkin kalenterivuoden merimieseläkelain alaisista työansioista. Ikävälillä 18 ja 52 vuotta eläkettä karttuu 1,6% vuodessa, ikävälillä 53 ja 62 vuotta 2% vuodessa ja ikävälillä 63 ja 68 vuotta 4,5% vuodessa. Keitä nämä erityiset karttumisprosentit koskevat? Henkilöllä on oikeus merimieseläkelain mukaisiin erityisiin karttumisprosentteihin, jos hän jää vanhuuseläkkeelle MEL-työsuhteesta. Lisäksi näihin on oikeus, jos merimieseläkekassa on toimivaltainen laitos käsittelemään työkyvyttömyyseläkehakemuksen ja henkilöllä on sairastumista edeltävän 36 kuukauden aikana MELin mukaan vakuutettuja ansioita noin 21 000 euroa vuoden 2011 tasossa. Entä jos ei täytä näitä ehtoja? No silloin eläkettä karttuu samoin kuin muidenkin yksityisalojen mukaan vakuutetusta työstä. Vähennetäänkö merimiehen vuosiansioista hänen maksamansa eläkemaksut ennen eläkkeen laskemista, niin kuin muilla yksityisaloilla tehdään? No, tässä suhteessa merimieseläkelaki eroaa muista työeläkelaeista, eli tätä vähennystä ei tehdä. Merimiehen eläke karttuu siis bruttopalkan perusteella. Entä palkattomat jaksot? Karttuuko niistä eläke? Kyllä karttuu, samoin edellytyksin ja säännöin kuin muidenkin työeläkelakien mukaan. Onko merimieseläkelaissa jotain muita eroavaisuuksia verrattuna muihin eläkelakeihin? Merimieseläkelain mukaiset tulevan ajan karttumisprosentit ovat hieman erilaiset. Näihin on oikeus silloin, kun merimieseläkekassa käsittelee eläkehakemuksen ja henkilöllä on merimieseläkelain mukaan vakuutettuja ansioita tuo 21 000 sairastumista edeltävän 36 kuukauden sisällä. Millaisia nuo MELin mukaiset karttumisprosentit ovat? Merimieseläkelain mukaan tulevalta ajalta karttuu eläkettä 1,6%, kun työntekijän työkyvyttömyys on alkanut vuonna 2010 tai myöhemmin. Tulevan ajan pääteikä lasketaan 55-63 ikävuoden välillä, riippuen siitä, onko henkilöllä ansaittu vai yleinen eläkeikä. Kiitoksia. Lisätietoja merimiehen eläkekarttumisesta Merimieseläkekassan sivuilta.